Moikka vaan kaikille. Täällä Vaasassa se vaan oikein märkä ja synkkä talvi sen kuin jatkuu. Tää on kyllä ihan uskomaton talvi kyllä, niin kuin nyt tällä kertaa on ollut ihan hirveästi vaan kaiken näköisiä. Melkein mä vois sanoa, että syysmyrskyjä ennemminkin kuin talvimyrskyjä. Että on ollut kyllä niin kuin, siis vettä vaakatasossa, tuulta. Ja tästä syystä me ollaan nyt sitten aika paljon kanssa tehty näitä kaiken näköisiä sisäaktivointihommeleita sitten Nitan kanssa, kun ei ole päästy ihan joka päivä ulos, tai jos on päästy, niin ei siellä ole viittynyt kyllä niin kuin kovin montaa tuntia ruveta olemaan. Ja törmäsin sitten yhteen tällaiseen juttuun, kun keskustelin muun muassa tästä aktivointimatosta yhden henkilön kanssa. Ja hän sitten sanoi, että tämä aktivointimattohan on niinku ihan täysin niinku turha kapistus, että hänen koiransa ainakin niinku siitä löytää ne namit niinku semmoisessa noin parissakymmentä sekunnissa, että ei ole mitenkään niinku kovin pitkäaikainen niinku, ajanviete. Niin mä päätin nyt sitten vähän kertoa, että miten tämä niinku ihan oikeasti kannattaa niinku tehdä tämä aktivointimattojuttu, koska kyllä me saadaan niinku tähän ainakin käytettyä niinku helposti semmoisen puolikin tuntia putkeen. Eli ensimmäinen juttu on tietenkin se, että kannattaa tehdä siitä nappuloiden tai namien asettelusta tänne mattoon jo niinku sitä aktivointia. Eli mene pois. Paikka siellä. Eli ensinnäkin, kun se koira joutuu tuolla odottamaan ja hillittämään itteensä, ei vielä, koska se ei voi vielä ottaa niitä nameja, niin tuo itsessään on jo aktivointia tai energian kulutusta, koska sen on pakko niin kun katsoa vaan, kun sä laitat niitä nameja sinne mattoon, ja sen täytyy niin kun todella yrittää pinnistellä niin kun sitä kärsivällisyyttä. Ja sen pitää oikein niinku keskittyä siihen itsensä hillitsemiseen, että se ei vaan hyökkää tuolta ja tuu syömään suoraan niitä nappuloita sieltä matosta tai sun kädessä tai sitten siitä kiposta, mikä sulla on mahdollisesti. Jopa ihan siinä lattialla näin. Peruta vähän. Hyvä paikka siellä. Sitten toinen juttu on tietenkin se, että asettelet ne kunnolla sinne mattoon nämä namit. Eli jos sä vaan tiputtelet niitä näin tähän niin kuin maton päälle ja sitten jotenkin vähän teet näin, niin ne jää tosi hyvin sinne näkyviin ja sitten koira löytää ne niin kuin todella helposti. Eli kannattaa oikein niin kuin möyrien laittaa niitä tänne ja sitten asetella tätä, taikka näitä hapsuja asetella, niin kuin että se ei näy, ne ei näy niin hyvin. Ja oikein voi jopa niin kuin nostaa näitä vähän ja tunkea tänne väleihin ja sitten silitellä näitä hapsuja niiden namien päälle, että ne jää niin kuin oikeasti piiloon. Niin mulla menee ainakin helposti jo aika kauan aikaa niin kuin pelkästään tähän namien asetteluun tosiaan tänne mattoon. Ja niin kuin näet, niin niitä erittäin valppaana seuraa tätä tilannetta ja tämän maton täyttymisen edistymistä. Ja jos ei tämä onnistu vielä teiltä, niin sitten te reenaatte tätä, niin se on kans ajan vietettä. Ja sitten kun se oppii, että tätä ei pääse haistelemaan eikä tällä leikkimään ja viettämään aikaa ennen kuin tolleen rauhallisesti osaa odottaa, niin sitten ollaan taas myöskin samalla vaivalla opetettu koiralle myöskin itsehillintää ja rauhoittumista, jotka niinku parantaa muutenkin sitä sen koiran elämänlaatua. Ja sitten kun sille antaa luvan täältä, niin se lähtee töihin ja alkaa sitten etsimään niitä nameja. Ja mulla siis itsellä Nita syö sekä niinku lihaa että nappulaa sekaisin, niin sen yksi ruoka-annos on niinku tällainen kipollinen. No, itse asiassa tää taitaa nyt kyllä olla joku semmonen, millä laitetaan vettä silitysrautaan, mutta meillä tämä toimii tämmöisenä namiskuuppana. Tällainen yksi kokonainen kipollinen, niin mä laitoin tästä nyt vaan näin vähän noita nameja tonne, ja tossa meni jo niin kuin ton verran aikaa kuin mitä mulla nyt meni. Niin mä laitan aina niin kuin yhden kierroksen sille,
Ja sitten kun se on löytänyt nuo naamit sieltä, niin sitten mä käsken sen taas niinku hetkeksi odottamaan ja täytän seuraavan kierroksen. Ja sitten taas niin se saa odotella. Ja sitten mä laitan kolmannen kierroksen mahdollisesti, jos nameja tai nappuloita on vielä jäljellä. Ja näin se saa sitten niinku sen ruoka-annoksen sitten tällä lailla, tällä matolla aktivoiden. Ja sitten tämän jälkeen sitten, niin jos on sen ruoka-aika, niin annan sitten sille sen lihaosuuden sitten, mikä vielä hänen ruoka-annoksensa kuuluu. Mutta että näin, kun siihen näkee itsekin vähän vaivaa tämän maton niin kuin opettelemiseen ja käyttämiseen ja näin, niin kyllä tällä sitten saa vietettyä paljon pidemmänkin ajan kuin vaan sen 20 sekuntia. Että niitäkin on nyt jo etsinyt enemmän kuin 20 sekuntia näitä nameja, mitä mä sinne nyt laitoin, enkä mä laittanut kyllä kovin montaa, kun yli puolet tästä kiposta on kuitenkin vielä jäljellä. Toivottavasti tästä oli teille jotain apua, ettekä heitä suoraan sitä mattoa nyt mihinkään romukoppaan tai laita eteenpäin kaverille tai varsinkaan palauta, mistä ostitte, koska kyllä tällä ihan oikeasti saa käytettyä tätä aikaa. Ja toki kannattaa valvoa, että koira käyttää sitä myöskin oikein. Eli jos se alkaa sitä oikein repimään tai retuuttamaan, niin otetaan sitten matto pois ja opetellaan niin kuin semmoista rauhallista tällaista namien etsintää. Ja sitä namien etsintäähän voi reenata ensiksi myöskin muulla tavalla, että se ymmärtää niin kuin tavallaan sen idean. Eli niitä nameja voi ensiksi ihan vaan piilotella vaikka vaan aika näkyville asuntoon tai muuta, että se saa niitä etsiä. Ja sitten niitä samoja nameja sit etsitään tästä matosta, niin sitten se ymmärtää, että tässä ei nyt ole kyse siitä, että yritetään repiä tätä kivaa juttua, vaan että sieltä oikeasti etsitään niitä namiskoja. Yksi vinkki muuten sitten, kun jos te olette kauan tällä sitten leikkinyt ja se on ihan silleen koirankuolassa, niin ennen kuin laitat sen takaisin tähän pussiin, niin vaikka tässä pussissa on mielestäni mukaan vähän niin kuin mukamassa tällaisia jotain reikiä, niin anna sen tuulettua tai kuivua ensin, nimittäin se kyllä haiskahtaa aika mielenkiintoiselta, kun se on sellaisena märkäisenä koirankuolassa, laitat sen tonne muoviseen pussiin ja vedät vetoketjun kiinni, niin sieltä tulee mahtavat aromit sitten seuraavan kerran, kun sen avaa, että sitä en suosittele. Niin anna se hetki aikaa. Voisi laittaa se vaikka sinne pussiin, että se auki vielä hetkeksi ja laita se sitten myöhemmin kiinni ja varastoon tai piiloon tai minne hyvä, missä nyt sitten ikinä sitä säilytätkään, että tuohon on niin pieni ja littana tuo matka, että sitä pystyy säilyttämään melkein missä vaan. Mutta näin. Toivottavasti tästä oli sulle jonkinnäköistä apua ja niin kuin uutta ajatusta tämän aktivointimaton käyttämiseen.